Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Sinä perkele kolle, on se veenne raha, perkele! Tänään.
vitun dorka. Kah, no ehto möllykkätä sinullekin. Joo, nähellään tuo, sitä morjes. Haista paska. Tervetuloa te... Eikun sinäkö se vaan olitkin? Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Haista poika itse.
Onko minä ikinä kertonut minun painiurasta? Joo, minä olin... Vitu mulkku. Heitä itses mäkkeen, saatana tuli. Painu vittuun, saatana. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. All right.